Ja sitten siellä on taas kuparkki tuolla ihan koivikon, niin siellä on se Twingo ja joku, onks toi V40 Volvo. Seuraava koittaa. Se oli se kuljettaja. Taskuparkkisysteemi. Joo. Joo. Nyt täytyy ajella itse. Joo. Taskuparkki oli tuo. Sitten sanoa ja eteenpäin. Eteenpäin. Hiukan eteenpäin. Pysä. Kytke peruutusvaihe. Aja taaksepäin. Nyt sit mennään näin. Silti ne ei piipannu nyt ne tutkat siihen edes. Pysähdy. Noin. Toiminta lopetettu. Onko se sit siinä? Kerroslaaki. No. Se on siinä. No. Kyllä olisi vähän, ehkä jännittää, kun olisi istunut tässä pingossa ja katsellut. Sitten tullaan päin.